hirveä hampaton läski. Ajattelee nyt maistella tässä rillimaisterin smoky rub kuivamarinaatia. Mikä tämä on niin tarkoitettu ilmeisesti hierontaan, koska tämä on rub, tuossa lukee ja se on hieromista tarkoittaa, niin hieroille tämä on varmaan oikein passevi. Mutta kokeillaanpa sitten käyttää tätä sisäisesti eikä ollenkaan hartioiden hieromisen. No, sieltä sitä sitten otettiin lusikkaa ja kokeillaan miltä hieronta jauhe maistuu. Aika ruolasta. Siellä on suolaa, paprikaa, sokeria, savustettua paprikaa, spulia, valkospulia, mutsistippuria, rosmariin ja juustokumia, säijennen tippuria, silliä, kanelia, taakerin lehtiä. Yksi kautta viisi. Ei hirmu herkullista ollut. Mutta jotta ruoka ei olisi ihan terveellistä, niin otetaan pieni sosasola. Oi. Tekipäs se. Hyvä. Nonni. Hauskaa päivää vaan kaikille. Se on morjes.